No niin, tervetuloa tänne Katyn risteilylle. Ja tässä alkuunsa otetaan nytten Katyn 75-vuotisjuhlille tämmönen alkumaali ja sen jälkeen pidetään vähän tuossa kilpailuja. Sitten siirrytään tonne alas sen jälkeen ja siellä pidetään sitten puheita, jos kenellä on puhuttavaa. Toivottavasti on puhuttavaa, ainakin keskenään voitte puhella siellä. Ja tuo kello näyttäisi olevan pykälässä, joten otetaan Katu 75 vuotta. Tervetuloa. Joo, vapaasti omaan tahtiin ihan.